rentous plus helppous plus katsastus. Yhteistyössä. Toni Koivisto, tänään läisit tosi paikan edessä. Se on yhdestä pelistä. Joko mennään lauantai-peliin tai sitten se on kausi tässä. No joo, niinhän se on, että selkä seinää vasten nyt ollaan ja itse me ollaan pelattu tähän ja totta kai se on myös hieno mahdollisuus, että meillä oli hyvä peli Porissa ja varmasti pystytään siitä myös parantaa tänne kotiin ja ottaa se voitto, tarvittava voitto. Tässä on kausi nyt menty, kauheasti mitä uusia kikkoja ruvetaan enää opettajalla. Millaisia asioita tuo valmennus painottaa nyt tässä ennen peliä? No tietysti meidän pitäisi pystyä tekemään maaleja, että paikkoja me ollaan saatu luotua. Ylivoiman totta kai pitää pystyä parantaa ja sitä kautta saada niitä tehoja. Mutta totta kai taistelupeli, kovaa vääntöä, että sieltä, sitä kautta. Tässä heikko kohta on nimenomaan se, että ottaa jäähyä herkästi, mutta tiistainakin nähtiin. Se on varmaan semmoinen, mihin kaikki paukut sitten laitetaan. No. Aloitetaan uudestaan. Niin se on nyt nähty, että viime matsissakin ässät otti paljon jäähyä, että se on niiden heikko kohta, niin siinä on varmaan iso paikka nyt, millä pystyy pelin ratkaisemaan. No ihan varmasti joo, että viime pelissäkin tosiaan ässät otti useamman jäähyn siinä ja me ei pysty käyttämään sitä hyväksi, mutta että tänään käytetään. Se peli loppukohde alkoi olemaan tosi hyviä aiheita, jos olisi voinut missä tahansa tilanteessa kääntyä siihen, että olisi oltu tasoissa ja jopa voitossa kiinni. No joo, kyllä meillä siinä tosiaan niin kuin paikkoja oli ja lähelläkin kun kävi, mutta et eilen se ei mennyt vielä. Tänään pistetään verkot ympäri. Paljon on tulos S-faneja. Tää tulee olemaan ehkä kauden kovin metakka nyt tänä iltana. No varmasti tulee olemaan mahtava meininki, että varmaan sen niin kuin mitä oikeastaan pelaaja niin kuin tarvii ja vaatii. Ei mitään, siellä kaverit vähän tekee jäyniä selän takana, mutta nyt lähdetään keskittymään illan peliin ja otetaan sieltä se voittokoti. No ilman muuta otetaan voittokoti. Kiitoksia. Kiitos.